Niin tärkeää meidän kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille on myös se tyynyn valinta. Niin kerro vähän sen tyynyn tärkeydestä. No nyt kun me tiedetään enemmän nukkumisergonomiasta, niin ymmärretään, että se tyyny on paljon muutakin kuin pelkkä pehmuste. Eli tyynyn tehtävä on linjata sitä asentoa ja niskaa ergonomisesti oikeaan asentoon. Eli se mahdollistaa sitten omalta osaltaan sen laadullisen yöunen. Ja tyyny on yhtä tärkeä kuin patja, että nämä olisi hyvä valita aina samaan aikaan. Ja tyynyn malli valitaan nukkuma-asennon mukaan ja tyynyn korkeuteen sitten vaikuttaa hartian leveys, patjan upottavuus ja kaulan paksuus. Onko tällaisia erilaisia tyynyjä niin kuin tutkittu? Onko meillä jotain tutkimustulosta näistä tyynyistä? Joo, esimerkiksi 2019 vuonna tutkittiin, että tempurtyynyillä nukuttiin levollisemmin ja sitten se aamun vireystila oli parempi. Eli tässä yli 10 000 ihmisen tutkimuksessa niin käytettiin näitä yleisimmin käytettyjä tyynyjä. No kerro vähän näistä tyynyistä, mitä meillä on tässä, niin kenelle tämä tyyny sopii? No tämä tyyny on sitten kylkiselkänukkujalle, eli selällään nukkuessa tässä tämä tyynyn keskiosa on vähän matalampi, eli siinä asettuu pää vähän alemmas ja sitten se tukee sitä niskaa ja asettaa sen fysiologisesti oikeaan asentoon. Ja sitten kun nukutaan kyljelleen, niin olkapää nostaa sitä kehoa vähän ylemmäs, jolloin tulisi sitten mennä tänne tyynyn sivuille, jolloin sen saa napakasti kiinni tuohon hartiaan ja se rentouttaa lihaksia. No mikä on meidän suomalaisten sellainen yleisin nukkumisasento? Kyllä yleensä nukutaan kyljellään, että toiseksi on tämä kylki- ja selkämakuunukkujan. Eli tässä on sitten kylkinukkujalle on tämmöinen vähän erilainen anatomisesti muotoiltu tyyny. Eli tässä on korkeampi etureuna, jonka tehtävä on sitten täyttää sen pään ja patjan väliin jäävä tila. Eli se tukee sitä niskaa ja asettaa sen ergonomisesti oikeaan asentoon, eli suoraksi. Ja näitä on molempia tyynyjä 4 eri kokoa. No mikäs tämä tyyny sitten on? No, tämä tyyny on ombraatsiotyyny, eli vatsanukkuja on noin 6%, eli suhteellisen vähän, vaikka siitä puhutaan tosi paljon. Eli jos haluaa nukkua vatsallaan, niin sitä tulisi tehdä ergonomiseksi myös. Eli tässä on tyynyssä ja pystyy mennä tänne tyynyn sivuille ja sitten hengitys on esteetöntä, kun tässä on tämmöinen ura. Eli vatsanukkumisesta puhutaan, että sitä ei suositella, mutta sitten on semmoisia, kellä on esimerkiksi yliliikkuvat nivelet tai ei ole mitään tuki- ja liikuntaelin oireita, niin he voivat nukkua myös vatsallaan. Eli siihenkin tulee lupa, että saa nukkua vatsallaan, vaikka puhutaan, että se ei ole hirveän hyvä. Joo, kyllä. Että se on, saattaa olla myös jollakin ihmisillä ihan tottumista. Että tavallaan ajatellaan, että ne jäykkyydet ja semmoinen niin kuin niskasärkö on ihan normaalia ja ei osata kyseenalaistaa sitä. Että toki suosittelen tällaisia vatsanukkuja kokeilemaan sitä kylkinukkumista, koska aivojen tehtävä yöllä on palautua ja latautua, niin aivoselkäydinneste pääsee kulkemaan kaikista parhaiten siinä kylkinukkumisasennossa. Eli se on kyllä suositus, mutta sitten jos tosiaan haluaa nukkua siinä vatsallaan, niin ainakin tekisi sen mahdollisimman ergonomiseksi.